Oikeesti kyllä se on niin, siis kyllä se nyt on upea kivitalo. Niin, ajatteliko että se on semmonen niinku kallio, mihin on koverrettu niinku vaan... Mut siis kyllä mä nyt oon nähnyt sellaisia kivitaloja, mitkä niinku siis kiveä. Siis kirkkoa! Ei mikään kirkko. Vaan kivi, siis niinku vaan nyt sellaisia kivitaloja, tiedätkö, niinku, että ne on tehty niinku kivestä ja ne on niinku sellaista kovaa sellaista niinku... En mä osaa selittää. Tehdään kivitalo. Minkälaisia ne betoniharkat sitten? On ne sellaisia isoja, siis on ne sellaisia niinku... Onko se harkko sellainen niinku suorakulma? Noniin, joo. Katsotaan ihan asiantuntijan mä sulle sitä kerron, että se on nimenomaan just sellainen suorakulman muotoinen. Ja... Siis mulla on vaan joku sellainen harmaa möhkäle mielessä. No semmonen Markosta. Asiantuntijana kerron. Semmonen se betoniharkko asiantuntija. Joo, mä voin nyt valita sut mun kivitalon asiantuntijaksi. Joo, ja mä tuun rakentaa se. Tervetuloa. Joo, mikä sun joo. tuntitaksa on? Asento. Asento, homeeton asento on. Mikä nyt homeeton asento? Siis homeeton asunto. Siis toivottavasti. No toivotaan todellakin niin, mutta pelätään pahinta. Joka päivä on vähän niinku pelko sillä lailla, että mikä on tilanne. Vai onko mikään.